Niin, tietysti. Olishan mun pitänyt arvata. Mä en sitten kanssa ikinä opi. Olisit sä halunnut tän mieluummin meetpostilla, kun mä tein tän vähän niinku sardiini pohjalla. Jahas, pannaan pakettiin, pannaan pakettiin. No mä ajattelin, että laitan eväät tässä jo kuntoon nyt, kun on se maalle lähtö saman tien. Tässä olis rakas pieni tämmönen kylmä pala ennen kuin siirrytään lämpimään ruokaan. Ole hyvä. Ei tainnut onnistua. Oona! Hei! Kuuntele! Niin mitä? Kuuntele. No mitä tämä nyt... Kuuntele, sanoin minä! No mähän kuuntelen, mutta mitä? En saa kuulla mitään. En. Hyvänä aika. Hienoa. Nyt ei ole mitään hätää. Nyt on kaikki huolet ohitte. No mitä vetkuttelua tämä taas on? Kyllä mä sun temppus tunnen. Vai on huolet ohi? No, niin on, rakas. Selitä, idiootti! No kato. Sä käsket mun kuunnella, vaikka ei kuulu mitään. Mitä huolia se sulta poistaa? Ei se multa mitään poista, kun sulta. No mitä? No kato, jos sä kuulisit jotain ääniä silloin, kun on aivan hiljasta, niin sä olisit vakavasti sairas silloin, kato, ja mä joutuisin jäämään töistä pois hoitamaan sua. Mä joutuisin antaa rakkauteni Aaltojen Hulmanilla vaan ylitses. Sä puhut töistä taas. Niin, tai johtain tommosista satunnaisista virkatehtävistä. Eihän sitä koskaan tiedä, mihin elämämme aallot meitä heittelee. Mutta nyt kun sut on testattu, kato, sä et kuule mitään ylimääräisiä ääniä, niin mä voin riemurina lähteä tästä hakemaan töitä. Tarinkin lähtee aivan heti nyt. Aivan oikein! Sunnuntai onkin periaatteessa sulle aivan oikea päivä lähteä työnhakuun. Voi ehkä löytyy jotain vapaa-päivän tuurausta. Mutta sen mä kyllä sanon, että sä olet maailmanmestari, vaihtaa puheenaihetta tiukan paikan tulle. Mutta nyt puhutaan noista eväistä! Ollaan hetkeksi. Kiitos. Mitä mä olen puhunut koko ajan? Eväistä! Niin! Mutta sä keskeytät koko ajan, mä pääset sinne asti. Vai niin? Kohta sä varmaan väität, että se on mun syyni, että meillä enää ei ole eväitä. Hyvä, et tunnustit. Enkö? No sen, että se on sun syytä. Juu, itke vaan. Ehkäpä naisen hellät kyyneleet hellyttää minun kamalan kovan pohjimmaisen luonteeni. Ehkä siinä käy niin. Kuule, ei oo kyyneleet kaukana, kun sun jälkiäs kattele. Mutta silloin kyllä itketään yhdessä. Ja nyt selität, mikä on mun syytäni! Kuuntele! Etkö jo tosissas? Nonni! Sinä saa taas olla, voi joko lauta! Just kun mä oon selittämässä eväistä, niin sä keskeytät. Saanko mä puhun noista eväistä vai enkö mä saa puhua noista eväistä? No sä siis kuule yhä vielä mitään. Kuuletko? En. Hyvä. Vaimo, huomaatko mikä ihana sunnuntai-aamun rauha leijailee huoneistossamme? Tämmöiseen lempeyteen ja rauhaan meidänkin pitäisi pyrkiä tässä avioliitossa. Ai, mutta siitä jo alatti mieleeni, että mitä jos me menisimme vähän tuonne makuukammarin puoleen. Ehkä sinä vaihdat jotain hiukan kevyempää päälle, sanotaan kättä teille. Uuno, ja nyt Uuno, puhutaan noista eväistä! Jo nythän se onkin helppo tehdä, kun alustossa on suoritettu. Kuinka sä sorkeli nurkki voit mennä syömään, kun meidän kesämökki eväät? Etkö sä ollenkaan ajatellut mua, joka nyt joudut olemaan nälissäni mökillä? Kulta, ollaan heti. Sitä mä sitten ajattelin. Sitä mä surinkin koko ajan. Surit? Joo. Kato, kun nyt on sillä lailla, että mä heräsin kauheita pissiä tää yöllä ja sitä meni tosta jääkaapin ohi. Niin. Tiedätkö, mä otin pienen nokarin juustoa, mä voin olla ottamatta. Ja saman mä söin sen, niin mä huomasin, että jaa, nyt se on tämäkin nokare pois vaimolta kuulin. Ja sit mä tulin sitä niin surulliseksi, että mä söin suruni toisenkin nokareen. Ja kato, mitä enemmän mä söin, sitä surullisemmiksi mä tulin. Sä tiedät, että ihmiset syö niinku surunsa. Mä joudun semmoseen ylimaaliseen kierteeseen, semmoseen ja semmoseen kauheeseen tilaan, semmoseen depressiiviseen tilaan. Tiedätkö, että mä söin ja se syöminen kyllä auttoi niinku suruun. Mutta samalla, mitä enemmän mä söin, niin sitä surullisemmaksi mä taas tulin, kato, kun ruoka väheni ja lopuksi ei ole enää mitään jäljelle. Mä olin kyllä kyllä, mutta hyvin surullinen.